Rakas Koko, toivottavasti sinulla on ollut mukavaa Guatemalassa ja olet saanut paljon uusia ystäviä. Täällä taas on ollut aikamoinen meno. Sirkka tuli kylään ja siitä alkoikin melkoinen soppa. Simputin saapassukka. Sen yläkerran veski. No joo, näin. En voinut olla huomaamatta sitä. Se Kalevi, silloin joku sulkien lähtöaika, se on ihan höyhentä täynnä koko pönttö. Mut mä soitin Reiskalle, että se on meidän tän taloyhtiön putkimies, se tulee kattoo sitä. Se on hyvä idea, Eira. Sinulla ei olekaan mitään muita kuin hyviä ideoita. Aitsi. Sorsa kotieläimenä, siitä olen aina ollut eri mieltä. Haloo, onko siellä joku? Terve, kaveri. Nyt tekis mieli kyllä pullaa.